Sanot sä jotain? Vaikka tää Euroopan mistä on hurmannut sutki? Sori, mä pistin viestiä Sirulle. Mut se ei vastaa. Jos on menossa jossain. Tai siis tää ei vaan huvita vastaa. Mä en kuullut siitä yhtään mitään sen jälkeen, kun se muutti. Se ei vastaa mun meileihin, ei mihinkään. Ei, no tollasia naiset on. Se on ihan sama kuin kiltti tai kiva seurata olla niillä, niin ihan varmasti rupeaa kiukuttelemaan jossain vaiheessa. Mitä mun sit pitäisi tehdä? Lentää yhtäkkiä Kyyjärvelle. Kuuntelepa nyt isäs. Unoha koko Siru. Naiset on kuin Ruotsin MM-joukkue. Ne ehkä jaksaa pelaa pari erää, mutta sen jälkeen ne heittäytyy ihan varmasti selälleen. Mut Siru... Eikö ne hitimäisiä kuteita sulla? Sori vaan, mutta toi on Eliakse. Ihan yhtä hakka tää on silti. Nyt loppu. Vaikka Elias on homma, ei tarvitse koko ajan haukkua sitä tai sen vaatteita. Onks Elias Peppu Reima? Ettekö te muka tiennyt? Minusta se on ollut ainakin selvää ihan koko ajan. Okei, isä. Mä otan teet sit kotona. Jätkä pelasit Kruunorissa vai? No mitäs sä tuijotat? Säkin oot tulla silloin damiin vai? Voit olla varma, että siellä on ainakin yksi kuuma sinkkukolli. Morjes. Olisiko neiti lähteä joraamaan? Onko kyllä mä veikkaan, että tää neiti joutuu nyt kieltäytyä tuollaisen kuuman kollin tarjouksesta. Ei väkisi. Kyllä täällä näitä naisia riittää. Saat mun kertoa nyt, että kuka sä oikein luulet olevasi? Jokereiden ykköshyökkäjä ja pistekuningas. 28+15 viime kaudella. Oikein pelimies. Nimenomaan. Näin Suomis paperipeseen netin 6-0. Tää näyttää passelilta. Et selaa niin pääst fiiliksiin. En mä nyt tämmösiä rupea ostelemaan. No rahastaks soki? Tai no selaa sit vaarispornojemma. En. Tuskin mun vaarilleen se on semmoista. No ihan varmana. Joka ei ollut vähintään Anttila alusvaatesivut piilossaan. Ota tääkin. Saat tätä tapaus. Ei. Matukkaa etupuskuriin vai? Ai, asiaa. Mitä sitten kävi? Tuliks kun meille käyttöön? En mä edes ehtinyt avaa niitä. Häh? Matleena lähti ovet paukkua. Se oli ihan kaatovalmista kauraa. Kai mä etenin liian nopea. No se on kun kaksi neitsyttä lähtee säätämään. Se olisi pitänyt puskea kunnolla sinne pesälleen. En mä oo neitsyt. Mistä säälittävää sohimista, kun Sirun kanssa edes lasketaan. Mut mitäs nyt sitten? Ei kai mitään. Ainakaan Matleenankaan. No mut pitää jotenkin hoitaa hommat loppuun. No miten niin? Alkaa sen nyt aistimassa paukut jää piippuun. Mut onneksi apua lähellä. Kato, vasen käsi tai oikea käsi. Riippuu kummasta tykkää. Ei jumala. Vasen, oikea tai molemmat samaan aikaan. Hyvä, Lari. Ei sillä ole mitään mahiksi tässä näin. Kumpi tuossa nyt on voitellut? Kuka voitti? Kuka on kuningas? Haukkalan poika. Tuuri. Joo, sulle tää on vaan peli. Älä välitä, hyvin se meni. Noniin, kuka se on seuraavaksi? Tai. Pitääkö sun taas piestä? Se on liian helppoa. Aha, katsotaanko live sit vai? Elias, tuu se pelaa. No, haluatko sen vaihtaa rooliin? Miten niin? No, nyt se vaihtaa hyökkäistä pakiksi. Kyllä mulla passaa. Tästä toteuttaa vähän ittees. Sä oikein sekoilet. Puskit siihen malliin Eliaksen päälle, että jos luulee, että painette useamminkin. Mitä helvettiä sä vihjaat? Mikä on nää riitellä? Ei ikinä sano mulle mitään tollasta. Mitä ihmettä sä skitsoat? Sä itekin heität koko ajan homoläppää. Hei kundit, rauha nyt ja suihku. Hemmettiin hullu. Älä nyt leikistä suutu. Mä voisin vaan nähdä sun reaktioa. Se lähti aika helposti. Käy vähän puntilla. No mä kaikki voi minä näyttää. Joo. Mutta tultiinko me pelaamaan tänne vaan jauhamaan jostain veljeksestä? Toisaalta onneksi mä olisin ottaa viihdyket mukaan. Siis et sä tuonut mitään muuta kuin bisseä. Miksi soisi? Missä on parasta? No joo.